Hyvää iltapäivää. Tällainen pieni kevennys tässä alussa. Milloin Suomessa julkaistiin ensimmäinen Raamattu? No niin, täällä on arvailuja ja en vielä hyväksy näitä kuultuja. 1500 vai 1600? 1500. No niin. Olen nähnyt tällaisen raamatun, joka on ensimmäinen painos 1642. Ja sitten toinen kysymys, kuinka laajalle sabatin vietto oli levinnyt ensimmäisenä vuosisatoina? Mitkä olivat kauimmaiset maat, mistä löydämme sabatin viettäjiä jopa ensimmäisellä ja toisella vuosisadalla? Sillä se oli tärkeimpiä oppeja alkuvuosisatoina. Meidän on huomattava se, ja siksi se levisi joka puolelle silloiseen tunnettuun maailmaan. No, Pohjois-Afrikassa, Etiopiassa ja Armeeniassakin on ollut. No kyllähän se veli Lauri tietää, että Pohjois-Afrikassa ja Afrikassa, mutta onko muualla? Kiinassa. Ajatelkaa, Kiinaankin oli levinnyt tämä ja siellä on dokumentteja, kuinka siellä jo vietettiin sabattia ensimmäisenä vuosisatoina. Sinnehän apostolit veivät tietoa Jumalan pyhästä sanasta. Ja nyt voimme vain arvata, että kun Suomessa ensimmäinen raamattu saatiin kansan käsiin 1642, niin siitä oli mennyt, kun Wycliffe sitten englannin kielellä julkaisi raamatun 1300-luvun lopulla, niin oli mennyt noin 300 vuotta. Ja sitten Luther vietti nuo vankilapäivänsä siellä, mikäs Linnantorni se oli? Wartburgin Linnantornissa. Hyvä, että näitä tulee esille, sillä me saatamme joskus tarvita, kun teidät kutsutaan raamattutietokilpailuun tuonne Ylelle. No niin, olen saattanut täälläkin kertoa sellaisen, että oli loppukilpailu, oli 2 osanottajaa, ne kaikki muut olivat karsiutuneet ja nyt oli sitten tämä finaali menossa. Ja he olivat niin tasaväkisiä tuossa, että se viimeinen kysymys ratkaisi sitten. Ja siellä oli tämän kirkon esimies William Aittala oli toisena osapuolena, toista en muista, jostakin kirkkokunnasta kuitenkin. Hän oli hyvä raamatun tuntija. Ja tämä toinen niin vastasi väärin tämän viimeisen kysymyksen. Ja sitten William Aittalalle tuli kysymys, kuinka monta kertaa Raamatussa mainitaan sana kissa? Oletteko löytäneet sana kissa? No, William Aittalakin virsi raapi vähän päätä. Sanoi sen jälkeen, että ei yhtä. Te olette voittaja. Ja niin hänet lähetettiin Jerusalemiin sitten kansainväliseen raamattutietokilpailuun. Toinen, joka oli meille hyvin läheinen, koska hän oli meidän Minian isä, lääkäri Antero Viirla. Hän oli myöskin Suomessa sitten finaalissa. Ja hän voitti myöskin tämän Suomen mestaruuden ja hänet lähetettiin tuonne Jerusalemiin myöskin mittelöimään, mutta niitä en muista, mihin he sijoittuivat.
Että tässä tällaista pientä muistin palautusta. No yhden vielä haluaisin tässä, ennen kuin menen näihin, niin jos olette lukeneet Herätyssaarnaaja Moodista, Moody teki itselleen tällaisen ehdotuksen, joka niin voimakkaan oli hänen sydämessä, että hän ei pystynyt luopumaan siitä. Hän on, että hänen pitää joka päivä jollekin todistaa Kristuksesta. Ja nyt aurinko jo oli laskemassa sitten metsän taakse ja Moody ei ollut vielä kenellekään todistanut. Hän näki pienen pojan kadulla ja hän juoksi tämän pojan perään ja poika säikähti. Poika juoksee kotiin suin päin. Ja poika oli niin pelästyksestä, että hän juoksee sängyn alle ja Moody perässä. Mutta Moody täytti velvollisuutensa ja todisti siellä Kristuksesta tälle pienelle pojalle. No niin, en tiedä sitten tapahtuiko kääntymystä tuossa hetkessä, mutta Moody oli hyvin uskollinen sitä, mitä hän päätti, hän vei sen myöskin päätökseen. Jeesus on lähetyskäskyssä, joka on Markuksen evankeliumin 16. luvussa, niin mitä hän siellä sanoo? Olette varmaan lukeneet monet kerrat sen. Siellä sanotaan, ja niitä, jotka uskovat, seuraavat nämä tunnusmerkit. Minun nimissäni he ajavat pois pahoja henkiä, he puhuvat vierailla kielillä, he tarttuvat käsiin käärmeisiin ja vaikka he juovat tappavaa myrkkyä, se ei vahingoita heitä. He panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä paranevat. No niin, tässä on nyt mitä Jeesus toivoisi hänen seuraajiensa tekevän. Sallikaa minun sanoa, että minä olen ollut paikalla, jossa Jumala paransi. Minut kutsuttiin tuonne Hyvinkäälle. Tämä henkilö oli hädissään. Hän oli ilmaissut tämän ongelman itsessään, mutta hänellä oli tullut sen tilalle vielä toinen ongelma. Ja se oli syöpä, joka levisi hänen ruumiissaan. Ja juuri vaimoni kanssa oli puhetta, en muista vuotta milloin se tapahtui, mutta jätinkö hänet sitten suuren työmäärän keskelle sinne kotiin ja lähdin vain ajamaan sitten 200 kilometriä Hyvinkäälle. Ja kun menin tämän henkilön kotiin, hän tuli avaamaan oven ja ennen kuin mentiin sinne olohuoneen puolelle, niin siinä eteisen lattialla, räsymaton päällä, polvistuimme. Ja hän kertoi asiansa. Hän on ollut homo 10 vuosia. Ja hänellä on nyt syöpä. Ja hän ei uskalla kuolla, ellei Jumala kosketa häntä. Ja se on Jumalan merkki, että hänet hyväksytään, jos Jumala ottaa häneltä pois tämän sairauden sekä syövän. Se oli, kuulkaa, pyhä hetki. Jumala otti molemmat pois, niin syövän kuin homouden. Ja hän loppuvuosina sitten pyysi monta homoa kotiinsa ja todisti heille, kuinka Jumalalla on mahdollisuus tämäkin tehdä. Hän riskeerasi. Hänellä oli niin hyvä vaisto. Hän oli käynyt Helsingin ja suurten kaupunkien homoklubit. Ja hänellä oli niin hyvä vaisto, että hän näki ihmisestä, kuka on lesbo ja kuka on homo. Ja hän kertoi minulle asioita. Ne ovat vain minun tiedossani. No niin, näin suuri Jumala on. Ja yhtenä
tärkeänä kysymyksenä oli se, että hän ei uskalla kuolla, jos Jumala ei hyväksy häntä. Ja Jumala hyväksyi hänet. Sain sitten vuosien jälkeen hänet siunata haudan lepoon. Mulla jää hyvin vähän aikaa näihin seuraavaan aiheeseen, koska paria aihetta pyrin nyt viemään tässä lävitse. On tullut sellaisia tilanteita, jossa henkilö on kysynyt, etkö sinä pelkää minua? On 2 tällaista tilannetta ollut. Porissa oli 1 ja sitten Mikkelissä oli toinen. Ja tämä nuori perheen isä tuli sinne peräpenkille aina istumaan. Ja sitten hän jäi sinne tilaisuuden jälkeen ja sanoi, että olisiko minulla aikaa hiukan, että keskusteltaisiin. Hän oli erään vapaaseurakunnan jäsen ollut. Hänellä oli ihana perhe, jotka kävivät kirkossa. Ja sitten hänen vaimonsa erehtyi menemään erään hierojan luo. Ja vaimo kertoi miehelleen, että sinun on mentävä hänen luokseen. Hän oli kokenut jotakin sellaista, että hän ei halunnut miehensä jäädä siitä paitsi. Ja mies vastusti. Mutta tiedätte, että kun aikaansa nalkutetaan, niin kyllä se mieskin sitten pehmenee siinä ja niin hän meni. Ja tapahtui se. Hän ei tietysti aavistanut sitä, mutta tapahtui se, että hän meni tämän luokse. Jotain meni häneen. Ja hänen vaimoonsa myöskin. Ja ensimmäisenä se ilmeni heidän kodissaan sillä tavalla, että hän paini rytäkässä, joutui vaimonsa alle ja vaimolla pitkä leipäveitsi, jolla hän oli surmaamassa miestä. Heillä oli 12-vuotias toinen ja toinen saattoi olla hiukan nuorempi tyttö. Suloisia tyttöjä, niin kuin hän itse kertoi isänä. Perhe, joka kävi joka sunnuntai tilaisuuksissa ja tietysti rukoustilaisuuksissakin. Ja toivoisin, että he olisivat edelleen tuossa tilassa. Mutta tapahtui niin siinä perheessä, niin kuin hän kertoi, että hänen suloiset lapsensa ovat tuolla Mikkelin kadulla. Ei semmoista syntiä ole, mitä he eivät ole tehneet. Anteeksi, mitä he eivät ole kokeneet. He olivat suinpäin menossa näihin synteihin. Ja hän sai sellaisen voiman. Hänet joskus otettiin kiinni jostakin asiasta ja hänet vietiin putkaan. Ja siellä oli sitten jotakin ripoja. Hänellä oli sellaiset voimat, että hän veti noista rivoista, niin ne lähtivät tiilikivineen päivineen irti sieltä. Ja sen jälkeen hän kysyikin minulta, että pelkäätkö sinä häntä? No niin, hän tuli monena iltana. Ja sitten siellä sisaret olivat laittaneet yhtenä iltana teetä. Ja menimme tuonne keittiön puolelle, eli ruokailuhuoneen puolelle tuolla Mikkelin kirkossa. Ja siellä sitten oli näistä emännistä, oli toinen, joka oli samassa seurakunnassa ollut tämän veljen kanssa ja tunsi hänet hyvin. Tunsi niitä ajoilta, jolloin hänen perheensä kulki tuossa seurakunnassa. Ja siinä hän kertoi sitten ongelmistaan, että hän samaa mitä rikosta hän tekee tässä kaupungissa, niin kukaan ei saa häntä kiinni niistä.
Hän oli linja-auton ajurina ja kuskasi turisteja Venäjälle. Ja hän oli hiukan harmeissa, että hän on tällaiseen joutunut. Hän rehellisesti toimitti, että se lähti tuosta, kun hän joutui menemään tämän hierojan luokse, mitä hän sitten teki ja mitä terapiaa hän käytti. Sitä hän ei kertonut. Niin toinen, joka tunsi hänet, niin sanoi tälle henkilölle, että minä tiedän sinun ongelmasi. Sinä et tee täyttä totta Jumalasi kanssa. Se oli se sana, jonka jälkeen emme enää nähneet häntä. Hän nousi siitä ja hänen muotonsa muuttui. Hän otti sen ruokailuhuoneen tuolin ja löi sen pillan päreiksi siihen kivilattiaan ja juoksi suinpäin ulos. No nämä sisaret olivat kalpeina kauhusta, että mitä nyt, pitääkö hänet hakea takaisin. Sanoin hänelle, että jos hän tekee täyttä totta, hän tulee takaisin, mutta koskaan ei hän tullut takaisin. Niin, meidän täytyy olla tarkkoja siinä, kenen käden alle menemme. Meidän täytyy tuntea tämä terapeutti, mitä hän antaa, siirtääkö hän meille energiaa. Yleensä nämä terapeutit ovat niitä, jotka siirtävät toiseen henkilöön energiaa. Ja tämä on sielunvihollisen suuri bluffi. Ei kukaan voi siirtää energiaa. Että se väreilee oikein hänen ihollaan ja hän tuntee, että nyt sinusta siirtyy energiaa minuun. Näin monet väittävät. Se on täyttä bluffia. Jos joku tätä tuntee, niin hän on niin vastaanottavainen, että sieltä siirtyy sieltä energian kautta, joka antaa sitä, niin sieltä siirtyy jotakin demoneja tai vastaavia hänen kehoonsa. Ja sitten tapahtuu tätä, mitä tapahtui tälle mikkeliläiselle isälle. Kävithän sinäkin vaimoni, rakas vaimoni minun kanssa siellä Somerolla. No niin, meidät kutsuttiin Somerolle eräseen kotiin. Hänen poikansa oli kertonut meille, mitä on heidän perheessään tapahtunut. Ja olen kertonut tämän lähes jokaisessa luennossa ja olen sanonut myöskin tämän instituution johtajan ja olen patistanut tavallaan, että hän tulisi kuorestaan ulos. Hän on tohtori Pietiäinen, joka pyörittää tätä Kairos-instituutiota. Hän on ollut televisiossa silloin, kun hän väitteli tohtoriksi. Ja nytkin hän kuulee, että hänen nimensä mainitaan. No niin, kun Kairos-instituutiossa tapahtui asioita hänen oppilaidensa kautta, niin hänen otettiin yhteyttä, mutta hän ei ollut vastuussa mistäkään opetuksestaan eikä oppilaittensa teoista. Vastuuntunnoton mies. Ja tuossa kodissa, jossa me kävimme, itse kävin monta kertaa, niin siitä oli lähtenyt tytär Kairos-instituutioon sekä myöskin hänen miehensä. Ja se on tämä elämänkaariterapia, jota siellä opetetaan. Ja se tarkoittaa sitä, että ihmisen kehoa painellaan määrättyihin pisteisiin ja näin ihminen avautuu puhumaan asioita. Ja sieltä saattaa tulla sellaista, jolla ei ole minkäänlaista pohjaa, ei todellisuuspohjaa. Ja niin kävi tämän äidin tyttärelle, että hän puhui sellaista, joka levisi sitten tietoisuuteen, monien tietoisuuteen, että hänet oli isän taholta raiskattu, kun hän oli 5-vuotias. Ja tuo isä oli ruumiin voimissa, kun kävimme siellä.
Ja vielä äiti vedettiin siihen, että äiti pani juuttikangasta, kun hän oli 5-vuotias, niin pani juuttikangasta hänen suuhunsa, ettei hän huuda. Tällaista tuli, kun hän oli terapeutin käsittelyssä. Ja vaikka hänen veljensä sanoi, että tätä ei ole voinut tapahtua meidän kodissamme, niin hänen siskonsa edelleen pysyi selityksessä, että näin on tapahtunut. Äiti sairastui välittömästi, kun tämä tuli tietoon, niin hirvittävään syöpään, joka levisi nopeasti. Ja nyt kun kerron tämän, niin minäkin olin epäuskoinen, mutta sitten sain tietoon, että näin voi tapahtua. Se oli niin raju kohtaus hänelle, että uloste tuli hänen suustaan. Oma tytär aiheutti tämän valheilla. Vaikka hän sai tietoon, että hänen äitinsä sairastaa ja reagoi tällä tavalla, niin tyttö ei perunut ennen kuin vähän ajan kuluttua, kun häntä hiillostettiin, että sano nyt, onko tämä totta. Niin hänen tarinansa muuttuukin, eikö heillä kävi sellainen kulkuri, joka teki sen. Ja tämä veli tiesi, että tämä kulkuri oli niin säyseä, että se ei ole tehnyt sitä. No niin. Kairos-instituution johtaja ei ota vastuuta tällaisesta. Ja siellä näitä elämänkaariterapeutteja sitten tulee. Ja siellä saattaa tulla sitten tällaisia tapauksia. Nämä ovat niitä varoittavia esimerkkejä, mitä tapahtuu mahdollisesti, kun ihmiset menevät tietämättään jopa uteliaisuuttaan tällaisten terapeuttien hoitoon. Minulta taisi jäädä yksi kirje pois, joka minulla oli tuolla asunnolla. Siinä eräs henkilö kirjoittaa kirjeen. On se täällä. Ja nyt saattaa teille olla yllätyksenä se, mitä hän kirjoittaa. Hän kirjoittaa näin. Rakas ystävä, haluan varoittaen kirjoittaa asioista, jotka eivät todennäköisesti ole tiedossasi. Eihän näistä paljon puhuta. Omat henkilökohtaiset kokemukset ovat auttaneet minua näkemään totuuden. Vuonna 1987 kävin viikonlopun mittaisen reikihoitokurssin. Opettajakurssilaiset olivat sydämellisiä, auttamishaluisia ihmisiä. Olin tavattoman innostunut, enkä ymmärtänyt jälleen syntymisopissa ja parantavan energian siirtämisessä mitään väärää ja vaarallista. Aioin jatkaa reikihoidon opiskelua pidemmällä kursseilla, mutta onneksi en koskaan lähtenyt kehittämään taitojani enempää. Kun olin palannut kurssilta, muistui mieleeni opettajan sana hengestä, joka tarttui ylös nostettuun käteen. Halusin kokeilla, jokin tarttui käteeni ja alkoi kuljettamaan sitä. Liike muuttui kaunokirjoituskirjaimiksi, joista muodostui selviä sanoja. Uteliaisuuteni heräsi ja aloin mielessäni tehdä kysymyksiä ja sain vastauksia. Näin alkoi seurustelu hengen kanssa. Sain neuvoja moniin asioihin. Luulin, että olin tekemisissä Jumalan ja hänen hyvän voimansa kanssa. Henki puhui minulle Jumalasta, jopa Jeesuksesta. Miksi sitten kirjoitan tätä kirjettä? Mitä tapahtui? Kaiken hyväksi luulemani keskellä jouduin käsittämättömien pelkotilojen valtaan. Tunsin, että ympärilläni oli näkymättömiä olentoja, joiden läsnäolo ahdisti ja pelotti. Lisäksi henki ilmoitti läheisen ihmisen pian tapahtuvasta kuolemasta, ja se aiheutti melkoisen järkytyksen.
Tämä läheiseni muuten elää vielä tänäkin päivänä. Seuraavana kesänä sain kokea ihmeellisen asian. Uudesti syntymisen Pyhän Hengen voimasta. Nyt hän koki siis uudesti syntymisen tämä henkilö. Minusta tuli Jumalan lapsi. Pyhä Henki avasi ymmärrykseni ja silloin tiesin totuuden. Olin lähtenyt valheen maailmassa. Olin elänyt valheen maailmassa huijauksen ja petkutuksen keskellä. Henki, jonka kanssa olin keskustellut, oli tietäjä henki. Nämä henget ovat lähtöisin persoonallisesta pahasta, eli saatanasta. Henget tietävät yliluonnollisia asioita, mutta heidän käskijänsä ja alkulähteensä on saatana. On oikea valheen isä. Ja sitten valheen isä tappamaan ja tuhoamaan tullut, ja siksi nämä henget myös ovat pelottavia ja auttavat ihmisiä pakokauhun valtaan, saattavat ihmisiä pakokauhun valtaan. Saatanalle on annettu myös valta tehdä hyvältä näyttäviä asioita. Sen voimasta tapahtuu monenlaisia ihmeitä, muun muassa ihmisiä parantuu sairauksista. Raamatun mukaan se saa jopa tulen lankeamaan taivaasta. Juuri siksi se on harhauttaakseen ihmisiä pukeutuu valkeuden enkeliksi. Monet lankeavat sen pauloihin hyvää etsiessään. Ja niin edelleen. Allekirjoitus Järvenpäästä tämä tuli tämä kirja. Siis varoituksen sana. Jos menette rukousjonoon, jos ette tunne rukoilijaa, älkää menkö siihen. Silloin satoja esimerkkejä, miten rukoilijasta on virrannut väärä henki. Ja näin on elämä muuttunut monen kohdalla. Täytyy teidän tarkasti tietää, kenen käden alle menette. Ja vaikka tapahtuisikin ihmeitä, vaikka sairaus poistuisi, niin se ei ole merkki siitä, että tämä olisi Jumalasta. Sillä saatana tekee näitä. Niin kuin olen useaan kertaan sanonut, mitä Kurt Koch mainitsee, saatana voi hetkessä ottaa sairauden pois, jonka hän on siihen istuttanut. Ja näin tapahtuu ihme. Jonkun ajan kuluttua sairaus tulee takaisin. Ja tällaisia ihmeparantajia, joiden polku ihme kylläkin usein kiertää Yhdysvaltojen kautta, Katrin Kuhlmanin haudan kautta. He saavat sieltä ihmeellisen voiman. Voitte löytää tuolta netistä Katrin Kuhlmanin saarnoja. Hänen saarnansa on mielenkiintoisia siitä, että hän on niin nöyrä ihminen, että jokaisella askeleella hän 1000 kertaa kuolee itselleen. Tämäkin on suuri valhe. Mutta se saa kuulijakunnassa luottamusta. Ja sieltä ovat monet suomalaisetkin parantajat hakeneet voimansa. Eikö Jeesus Kristus tämä lähde ole paljon arvokkaampi ja meidän tulisi sitä käyttää. Mikkelissä ollessani, kun olin pitämässä luentoa, niin kiikutettiin puhujapöydälle pieni brosyyri ja siihen oli kirjoitettu alareunaan, mitä sinä sanot tästä. Luennon jälkeen nopeasti vilkaisin, mitä siinä oli. Se oli Rosen menetelmä, eli sekin on terapiaa, jota annetaan tällä nimellä. Ja tässä Rosen terapiassa on sama metodi, painellaan määrättyjä pisteitä ihmisen kehossa ja hän vapautuu puhumaan asioita.
Ja näin luullaan, että nyt Jumalan henki puhuu hänen kauttansa. Jumala kun tekee ihmeen, tämä oli nyt poikkeus, jonka tuossa ihan alussa kerroin. Kun Jumala tekee ihmeen, joita on kohdallani tapahtunut useita, niin koskaan en ole ollut yksin muuta kuin tämän ensimmäisen esimerkin kohdalla. Aina on ollut seurakunta takana. Ja Jumala ei anna kunniaansa ihmiselle, vaan antaa, eli seurakunnan tulee antaa hänelle kunnia. Salossa työskennelläsin jopa 16 vuotta, hoidin sitä seurakuntaa. Niin siellä oli eräs henkilö, jotka pyysivät esirukousta, niin kuin Jaakobin kirjeessä sanotaan, että heidät voidellaan öljyllä ja rukoillaan heidän puolestaan. Ja näin tehtiin. Ja siinä eturivissä sitten täyttyi penkit ja rukoilin heidän puolestaan. Ja pyysin myöskin seurakuntaa rukoilemaan. Ja siellä peräpenkillä istui sitten meidän hyvä tuttumme. Ja hänellä oli parantumaton sairaus. Hän ei tullut eteen. Kunnes 2 viikon kuluttua hän soitti sitten ja sanoi, että hän ei ole soittanut sinulle. Mutta silloin kun siellä rukoiltiin näiden puolesta, niin silloin Jumala kosketti häntä. Ja hänellä oli sairaus, jonka epikriisin olen kyllä nähnyt. Ja sen ovat kirjoittaneet Salon aluesairaalan ylilääkäri TYKSistä sekä Helsingistä. Ja hän kiersi tämän kolmion määrättyinä aikoina aina varmistaakseen, kuinka pitkälle tämä syöpä, en tiedä oliko se syöpä, siinä ei mainittu sitä, vaan parantumaton maksasairaus joku. Ja kun hän 2 viikon kuluttua soitti, hän sanoi, että hänelle tapahtui jotakin. Ja nyt hän lähtee kiertämään tämän kolmion. Ja niin hän sai jokaisesta pisteestä tiedon, että sairautesi on parantunut. Joka oli heillekin täysi yllätys, koska se oli parantumattomaksi merkitty. Otan vielä yhden esimerkin, niitä olisi useita, mutta yhden esimerkin. Ruotsissa eräällä sisarella oli keskikorvan tulehdus ja hän joutui sitten kirurgiseen operaatioon. Ja kun leikkaus oli suoritettu, niin hänelle jäi, että kaikki pyöri hänen ympärillään. Ja jos olette 2-3 vuorokautta semmoisessa tilassa, että kaikki pyörii, niin oli saarna vuorossa silloin siellä Tukholmassa ja sitten jälleen tuotiin siihen kesken saarnan lappu Jumalanpalveluksen jälkeen nopeasti Danderydin sairaalaan. Danderydin sairaala on tänne pohjoispuolelle siitä Tukholmasta. Tukholmaan kuuluva kuitenkin ja siellä kävin usein tapaamassa sellaista henkilöä, että saattaa joku muistaa kuin Henning Kaaström. Henning Kaaström oli vielä viimeiseen hengenvetoon saakka todistaja siellä. Tämä professori, hänellä oli yöpöydällä 2 kirjaa. Raamattu ja evankelismi. Ja hän sanoi, että saarnaajat ette muuta tarvitse. Kun otatte noista ohjeet. No niin, tuossa Danderydin sairaalassa. Ja sitten Jumalanpalveluksen jälkeen nopeasti kävin asunnollani ja kiirehdin sitten tuonne sairaalaan. Ja ilokseni havaitsin, että
tuonne potilashuoneeseen oli jo seurakuntalaiset ehtineet ennen minua. Ja sitten kerrottiin, mitä tämä sisaremme siellä potee, että häneltä oli leikattu sieltä keskikorvasta sitten jotakin sellaista, joka aiheutti tämän komplikaation. Ja siinä viereisellä petillä oli sitten jugoslaavialainen katolinen sisar. Ja hän kun oli kuullut sitten, että tällainen toimenpide tälle sisarelle me tehdään, niin hän oli itku silmässä kysynyt, saako hän jäädä tähän näkemään sen. Niin. Ja totta kai hänelle annettiin lupa. Siinä oli 2 muuta petiä, jotka sitten tyhjenivät sitä mukaan, kun me tulimme paikalle. Mutta tämä jugoslaavialainen rouva jäi siihen. Ja niin, voideltiin sitten hänet ja pidettiin rukous, niin tämä jugoslaavialainen rouva sitten itkusilmissä sanoi, että voisiko hän saada tuon saman. Totta kai me annamme. Ja niin voitelin hänet ja seurakuntan kanssa rukoilimme. Seuraavana aamuna hänellä oli sitten tarkastus tällä sisarellamme, että kirurgi katsoo, onko kaikki hyvin siellä. Ja kirurgi tulee ja katsoo, niin kirurgi sanoo, että ei, se ei ole tämä korva, se on tuo toinen korva. Sisar, että kyllä se on se korva, johon juuri katsotte. Mutta täällä ei ole minkäänlaista viiltoa eikä mitään, tämä on täysin puhdas. Niin. Muistatte silloin aikoinaan 70-luvulla, 80-luvun vaihteessa, täällä Suomessa oli tällainen buumi, että paikattiin hampaita rukouksella. Kuka muistaa? Siellä. No niin, Vammalassa minä sitten eräs tuttuni, eli ystäväni, houkutteli minut sinne kokoukseen. Se oli tämä pelastusarmeija yksi upseereista, joka aloitti tämän. Ja kun hän rukoili, niin yhtäkkiä siellä hampaan kolossa, jossa oli reikä, niin siellä alkoi porisemaan ja sinne tuli sitten paikka. Oho. No näinhän oli tehty ja aikakauslehdet sitten raportoivat tästä ja tätä pidettiin täysin ihmeenä. Ja minäkin istuin siellä ja koko sali ryntäsi sitten paikkuuttaa hampaitaan ja tämä upseeri näki minut, että hei, tuletpas sinäkin. Mä ajattelin, kun minulla on kalusto kunnossa, että minun ei tarvitse nyt tulla sinne. Ystäväni meni sinne ja hän näytti siinä hänen edessään vielä, että siellä on jotakin. Sitten kun lähdimme sieltä pois, mä ajattelin, no tapahtuuko jotakin? No ei tapahtunut. Hän hymyssä suissa. Ei tapahtunut mitään. No niin, tuo kirurgi kun katsoi, niin hän ei uskonut, että hän oli operoinut tuossa korvassa. Kunnes sisar sanoi, että kyllä se on se korva. Ja hän joutui varmistamaan sitten katsoa toisenkin korvan. Jumala oli tehnyt täydellistä työtä. Olen monessa paikassa maininnut tämän ja olen sanonut, että ei Jumala paikkaa kenenkään hampaita. Silloin kun Jumala tekee, niin hän tekee täydellistä työtä. Sinne tulee uusi hammas, jos sitä tarvitaan. Ei sinne tarvita amalgaania eikä mitä paikkoja ne sitten muovipaikkoja onkaan. Ei, Jumala tekee täydellistä työtä. No niin, tällaisia virtauksiahan meillä on tänne Suomeen tullut. Ja aika ajoin ihmiset ovat todella hullaantuneet, että tällaista tapahtuu meidän maassamme. Vielä siihen varoitukseen. Ottakaa selvä, kenen rukoiltavaksi menette. Että tiedätte varmasti. Sillä vaikka hänellä olisi liperit ja pieni sokerinpala tuossa, niin se ei takaa sitä, että hän on Jumalan asialla. Niin paljon Kurt Kochilla on esimerkkejä siitä, että välittömästi kun näin tapahtui, he joutuivat jonkun hengen valtaan. Jotkut jopa tekivät itsemurhan. Ja tämä ei ole Jumalan tahto, vaan että me pysyttäisiin Jumalan sanassa.
Oliko viime keväänä, milloin me olimme Balkanilla? Vuosi sitten. Joo. Nyt otan sellaisen asian, joka sivuaa sitä huomista. Olimme Balkanilla ja kävimme sellaisessa kuuluisessa kirkossa kuin Medjugorjessa. Se on kuuluisimpia kirkkoja tuolla Balkanilla. Siellä pihalla on 5000 irtotuolia, jossa pidetään suuret messut. Ja tuo katedraali, joka sinne on pystytetty, niin on juuri tehty sen tähden, että tuolla Medjugorjessa Maria ilmestyi. Ja tuon, missä hän ilmestyi, niin sille paikalle on rakennettu tämä kirkko. Kaunis. Ja siellä on hyvä hiljentyä. Me seurasimme sitten kunnioittavasti niitä ihmisiä, jotka sinne tulivat. Pääalttarihan siellä on, jossa on Jeesus kuvattu. Sitten on sivualttarit. Ja ihme kyllä niissä sivualttareilla, jossa oli Maria, niin niissä oli rukoilijoita. Se on niin tärkeä heille. Aivan niin kuin Pohjois-Koreassa. Kim Il-un on niin tärkeä ihminen näille pohjoiskorealaisille, vaikka he kärsisivät niin nälkää, janoa ja kuritusta, niin heidän aivoissaan ei tule sellaista ajatusta, että hän olisi peto, vaan hän on Jumala. Hänhän antaa meille ruoan, niin silloin kun antaa. Ja tästähän tuli vasta dokumentti. Katsokaa, se löytyy Areenasta varmaankin. Pako Pohjois-Koreasta. 80-vuotias äiti lasten ja lastenlastensa kanssa pakenee sieltä. Niin hän ennen kuin hän pääsee Etelä-Koreaan monien mutkien kautta, hengenvaarallinen pako, niin vielä tämän, mikä Korea, ei Pohjois-Korea, vaan mikä se toinen Korea on? Etelä-Korea. Ennen kuin hän siirtyi Etelä-Koreaan, näki sen elämän siellä, sen vapauden. Niin sitten hän uskalsi antaa ajatusten vieriä sinne, että häntä on saatettu huijata. Vaikka hän oli kärsinyt elämässä. Ja näin on monet huijattu tällä tavalla. Ja niin hänkin. Professori Päivi Setälä. Hän kuljetti tätä, kun hän oli TV-haastatteluissa, niin hän kuljetti tätä Marian patsasta mukanaan, joka on niin tärkeä hänelle. Ja hän ihmettelee sitä, että miten Suomen luterilainen kirkko ei ota Mariaa kirkkoihinsa. En tiedä, meneekö kovin kauan, kun Maria otetaan. Sillä vanhurskauttamissopimus, kun tehtiin näiden kahden kirkkokunnan välillä, niin Paavo Hiltunen sitten jyrähti ja sanoi, että jos Luther nousisi kuolleista ja hän näkisi, mitä hänen kirkkonsa on tehnyt, sanoi, että mitä ryökälettä olette menneet tekemään. Niin. Ja Paavo Hiltunen on kirjoittanut tällaisen kirjan, jos löydätte jostakin, voi löytää vielä tuolta kirjakaupasta, mutta kirjastosta ja antikvaareista. On niin monta totuutta tässä maailmassa. Ja väärin käsitetty suvaitsevaisuus ja pehmeys on todellisuudessa hengellistä sairautta. Jos me uskomme kaikkia henkiä, ja sitähän meille Johannes kirjoittaa ensimmäisen kirjeen 4. luvussa. Rakkaat ystävät, älkää uskoko kaikkia henkiä.
Koetelkaa ne, tutkikaa, ovatko ne Jumalasta, sillä maailmassa on liikkeellä monia vääriä profeettoja. Nyt on tullut yleisesti se, että jos me jonkun profeetiaa aletaan arvostelemaan tai sanomaan siitä jotakin, niin sanotaan, älä loukkaa pyhää henkeä. Ja näin seurakunta vaimenee. Ja Jumalan sana nimenomaan antaa meille kehoituksen, tutkikaa, ovatko ne Jumalasta. Ja näin suinpäin meidän ei tarvitse minkäänlaista profeetiaa muuta kuin mitä Jumalan sanassa on. Minkäänlaista profeetiaa uskoa ensisyömällä, vaan meidän tulee aidosti tutkia sitä. Aito totuuden rakkaus vaatii kuitenkin ehdottomasti, että erot eri uskontojen välillä pysyvät siloittamattomina ja sovittamattomina. Piittaamattomuus totuudesta ja väärä rauhan rakkaus yrittävät siltojen rakentamista yli kuilujen, jotka erottavat Jumalan sanan ainutlaatuisen ilmoituksen kaikista muista uskonnoista. Meillä on Suomessa tällainen, se on kai syksyllä, tällainen viikonloppu kuin ykseyden viikonloppu. Ja tämä kalskahtaa hiukan, ainakin minun korvaani, niin teennäiseltä, että meillä olisi tällainen ykseys. Meillä on eri kirkkokunnissa, meillä on erilaiset opetukset ja eri opit eroittavat meidät. Ja niin kuin tiedätte, jotka olette lukeneet Raamattua, kuinka paljon erinäisiä oppeja, jota tulkitaan päinvastoin, mitä Jumala on tarkoittanut niiden tulkittavaa. Niin pian kuin he, eli protestantit, ovat oppineet tuntemaan jälleen totuuden, sen totuuden, josta kirkko, siis roomalaiskatolinen kirkko, ei voi poiketa. Tulevat kaikki takaisin palaavat lapset löytämään kirkon äidin. Ei voi tulla kysymykseenkään, että konsiili voisi tehdä myönnytyksiä uskonkappaleiden katolisen uskonopin alueella. Eli he ovat ehdottomia siinä. Ja meillähän tavan takaa tulee tällaista tietoa, että katolinen kirkko on muuttunut. Ei katolinen kirkko ole muuttunut, vaan protestantit ovat muuttuneet. Ja tämä on se fakta. Olisi väärin ymmärrettyä rakkautta, yhteyttä ja eronneita veljiä eli protestantteja kohtaan, jos heidän annettaisiin toivoa, että Rooman kirkko vaatisi heiltä yhdistymisen saavuttamiseksi vain olennaisten uskonkappaleiden tunnustamista. Ja tämä juuri tähtää, mihin nyt sitten menen tässä. Ja tämä Marian palvonta on yksi, jonka protestanttiset papit joutuvat hyväksymään ennen kuin ne pääsevät yhteyteen eukaristiassa, eli ehtoollisessa. Ja ennen kuin protestanttinen pappi pystyy jakamaan ehtoollista, menee vuosia ennen kuin katolinen kirkko hyväksyy omissa kokouksissaan kelvolliseksi protestanttisen papin jakamaan ehtoollista, jossa myöskin katoliset ovat läsnä. Siis olennaisten uskonkappaleiden tunnustaminen ei ole tae siitä, että protestantit hyväksyttäisiin heidän joukkoonsa. Ja että se itse mahdollisesti luopuisi Trenton kirkolliskokouksessa hyväksytyistä uskon säädöksistä tai suostuisi tarkistamaan kantansa kirkkojen johtoasemasta tai paavin erehtymättömyydestä, minkä kirkko on kerran uskonkappaleeksi julistanut, sen se on tehnyt Pyhän Hengen kautta Jumalan ilmaisemana totuutena. Kun katolisen kirkon papin kanssa olimme tekemisissä Turussa, kun oli
eri kirkkokuntien edustajat siellä, ja itse istuin myös lähes 6 vuotta näissä pöydissä, niin kysyin sitten Hans Fossilta näistä asioista, niin ei hän nähnyt minkäänlaista mahdollisuutta, että kirkko peräytyisi. Ja vielä yksi, jonka tein hänelle tämän kysymyksen, jo täälläkin olen joskus varmaan viitannut, kun annoin hänelle 2 kirjaa, hän istui minua vastapäätä siinä pöydässä, ja Luterilaisen kirkon tuomiorovasti oli sitten puheenjohtajana. Annoin hänelle nuo 2 kirjaa ja sanoin, että sanopas minulle nyt kaikkien meidän läsnäoloissa. Annoin sen Raamatun jonkun toisen kirjan. Kumpi teille on tärkeämpi, Raamattu vai perimätieto? Ja niin hän punnitsi niitä vähän aikaa. Kyllä se on tämä perimätieto, menee ohi Jumalan sana. Onko protestantit valmiit hyväksymään tällaisen? Tokko. Ja siksi meidän on hyvä tietää, että siellä on tällainen kampanja käynnissä. Ja protestanttisten kirkkokuntien edustajien pitää olla tietoinen siitä, että ei ole missään muussa kirkkokunnassa pelastusta kuin katolisessa kirkossa. Minulla on heidän tällainen tiiliskiven paksuinen katekismus, jossa on yli 1000 sivua. Ja täällä on nyt yksi tuosta katekismuksesta otettu sivulta 816. Pelastuskeinojen koko runsaus voidaan saavuttaa vain Kristuksen, eli katolisen kirkon kautta, joka on pelastuksen yleinen apuväline. Uskomme, että Herra on yksin Pietarin johdolla oleva apostolien kollegioiden luovuttanut, eli Pietarin johdossa olevalle apostolien kollegioille luovuttanut kaikki uuden liiton rikkaudet rakentaakseen maan päälle yhden ainoan Kristuksen ruumiin, johon jollakin tavalla Jumalan kansaa kuuluvien tulee täydellisesti liittyä. Eivät he voi pelastua, jotka vain tietävät, että Jumala perusti Kristuksen kautta katolisen kirkon välttämättömäksi pelastuksen välineeksi. Kieltäytyvät joko liittymästä siihen tai jäämästä siihen. Ei ole siis ehtoja, täytyy koko sydämellään lähteä sinne. Ja sitä tämä kirkkokunta nyt pyrkii. Nehän käyvät jatkuvasti eri keskusteluja eri kirkkokuntien kanssa. Ja jatkuvasti protestanttiset kirkkokunnat antavat myöten. Niin myöskin vapaasuunnat. He eivät ole paitsi tästä. Täysjäseniä katolisessa kirkossa ovat ne, jotka omistaen Kristuksen hengen hyväksyvät kirkon pelastuksen välineet ja koko organisaation ja ovat yhtyneet Kristuksen kirkon näkyvään rakenteeseen, jota johtaa kaikkein korkein paavi ja piispat. Ei ole siis mitään mahdollisuutta pelastua muualla kuin katolisessa kirkossa. Ja sitten kun siellä laadittiin Trenton kirkolliskokouksessa, että Maria nousi taivaaseen, niin tulee kysymys vain, miksi meni 600 vuotta siitä ennen kuin katolinen kirkko tämä julkaisi. Miksi piti pitää 600 vuotta piilossa sitä? Ja sitten Trenton kirkolliskokouksen, jossa hyväksyttiin monia muita heidän oppejaan. Vasta ehdotettiin taikka tehtiin tämä dogmi, vaikka kirkossa 1300-luvulla vallitsi jonkinlainen yksimielisyys dogmin suhteen ja kansakin sitä vaati. Esteenä oli se, että Maria oli ensin tehtävä synnittömäksi, sillä vain synnitön ihminen voidaan ottaa ylös taivaaseen. Niin. Ja nyt tulee kysymys, kun ihmiset ovat tuolla hautaustilaisuuksissa, niin siellähän päästetään jo vainaja taivaaseen. Hehän ovat menneet melkein katolisen kirkon tietä.
paitsi sillä erolla, että katolilainen joutuu menevään kiirastulen kautta. Mutta protestantit päästävät sen suoraan. Ja vain synnitön ihminen, niin kuin tuossakin mainittiin, voi päästä sinne. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että kirkkoon on marssinut spiritualismi. Ja spiritualismi tarkoittaa loppujen lopuksi sitä, että ihminen on kuolematon. Suuri valle. Silloin me toitotamme sielunvihollisen sanomaa, jos näin puhumme. Katolisessa kirkossa tapahtui sitten jotakin, jota protestanttisissa kirkoissa ei julisteta. Ja siitä tulee sitten ensi syksynä, jos Jeesus suo sen mahdollisuuden, niin puhumaan laajemminkin. Kirkko hyväksyi kuvainpalvonnan. Se tuli mahdolliseksi roomalaiskatolisessa kirkossa, kun Nikean konsiili 787 poistettiin Jumalan käskyistä toinen käsky. He tunnustavat sen. He ovat poistaneet sen. Ja luterilainen kirkko seuraa myöskin katolisen kirkon lakijärjestystä. Ortodoksikirkko ei seuraa. Jos haluatte oikean lakijärjestyksen löytää, niin käykää juutalaisessa synagogassa. Siellä on alkuperäinen. Siellä ei ole toista käskyä poistettu, joka kieltää kuvien palvonnan. Ja roomalaiskatolisessa tässä katekismuksessa on pitkästi kerrottu, miksi he sen tekivät. No tekihän Mooseskin erämaassa käärmeen. Niin miksi he eivät saa tehdä Mariaa palvonnan kohteeksi? Ja niin edelleen. Täällä sanotaan, älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, äläkä mitään kuvaa. Älä niistä, jotka ovat ylhäällä taivaassa, älä niistä, jotka ovat alhaalla maan päällä, äläkä niistä, jotka ovat vesissä maan alla. Älä kumarra niitä, äläkä palvele niitä, sillä minä, Herra, sinun Jumalasi, olen kiivas Jumala, joka kostan isien pahat teot lapsille 3. ja 4. polveen, niille, jotka minua vihaavat. Mutta teen laupeuden tuhansille, jotka minua rakastavat ja pitävät minun käskyni. Moni on heittänyt minulle näiden luentojen aikana sellaisen kysymyksen, että mitä sitten, kun perheessä on tapahtunut tällaista sekaantumista näihin okkultisiin kysymyksiin ja menoihin, ja kun täällä sanotaan, että Jumala kostaa niille 3. ja 4. polveen. En tiedä, onko heillä sitten näössä vikaa, mutta kun lukee tämän käskyn loppuun saakka, niin se on lohduttavaa heille. Täällä sanotaan, sinun Jumalasi, niin olen kiivas Jumala, joka kostan isien pahat teot lapsille 3. ja 4. polveen, niille, jotka minua vihaavat. Mutta jos henkilölle ja perheessä tapahtuu Jumalan armo, että hän pääsee Jeesuksen Kristuksen lapseksi, niin sitten jatkuu. Mutta teen laupeuden tuhansille, jotka minua rakastavat ja pitävät minun käskyni. Myöskin spiritisteille, okkultisteille, jotka luopuvat niistä, niin Jumala on armollinen ja tekee laupeuden heidän kanssaan. Danielin kirjassa sanotaan tämä, ja katolisessa kirkossa on mitä viisaimpia teologeja. He osaavat nämä vääntää kyllä sillä tavalla, että kansa uskoo niihin. Täällä Danielin kirjan 7. luvussa sanotaan,
Ne 10 sarvea ovat 10 kuningasta, jotka tulevat hallitsemaan sitä valtakuntaa. Heidän jälkeensä nousee vielä yksi. Hän on erilainen kuin edelliset ja kukistaa 3 kuningasta. Nyt minulla olisi helppo tästä tulkita tämä, mutta näette, että yksi nousee siellä Euroopassa muiden yläpuolelle. Uhmaten hän puhuu korkeinta vastaan, tuhoaa korkeimman pyhiä. Ja kun palautatte kirkkohistoriaa vähän sen mieleenne, niin näinhän hän tekee. Hän julistaa olevansa Jumala. Hän siis uhmaten puhuu korkeinta vastaan. Tuhoaa korkeimman pyhiä. Noin 50–100 miljoonaa marttyyriä, jotka olivat kerettiläisiä, jotka uskoivat Jeesukseen, Kristukseen enemmän kuin Paaviin. Heidät surmattiin. Tuhoaa korkeimman pyhiä. Sitten pyrkii muuttamaan juhlaajat ja lain. Korkeimman pyhät annetaan hänen armoilleen ajaksi, 8 ajaksi ja puoleksi ajaksi. Tuo 1260 vuotta oli annettu katoliselle kirkolle, jonka jälkeen siltä sitten leikattiin siivet. Mutta sitten ilmestyskirja tulkitsee tämän, eli jatkaa, täydentää tätä 13. luvussa, että se kuolinhaava, jonka Napoleonin kenraali Pärttiä antoi Paaville, kun otti vangiksi ja vei Avignoniin, ja siellä hän kuolikin. Eli se sai kuolinhaavan. Ja katolisen kirkon toiminta loppui tuohon, vainoaminen loppui tuohon Ranskan vallankumoukseen, johon päättyi tämä 1260 vuotta. Kuinka tarkka Jumalan sana on meille. No niin, täällä sanotaan, että se pyrkii muuttamaan lait ja juhlaajat, ja niinhän se on tehnyt. Minulla on tuollakin, mutta en kerkiä nyt, jos huomenna on vielä mahdollisuus. Mulla on tällainen pieni katekismus, katolisen kirkon katekismus, jossa sitten vakuutetaan sitten, että he ovat muuttaneet tämän juhlaajat, eli mikä se on. He ottivat pyhyyden sapatilta ja siirsivät sen sunnuntaille. Se on toteutunut ja ovat myöskin lain muuttaneet, eli ottaneet toisen käskyn pois ja jakaneet 10. käskyn kahtia. Eli tämä, josta Paavali sanoo, en olisi tullut tuntemaan syntiä, ellei laki olisi sanonut, älä himoitse. Ja tämä 9. ja 10. käsky on himoita käsky, mutta katolisen kirkon ovela siirto oli se, että jaetaanpas tuo himoita käsky kahtia. Ja niin he tekivät. Ja sitä on monet protestanttiset kirkkokunnat sitten seuranneet. No niin, tänä päivänä kun käytte tuolla netissä, jos katsotte tällaisia kokemuksia sieltä, niin siellä on sellaisia ihmisiä, jotka ovat käyneet helvetissä. He kuvailevat hyvin tarkkaan, minkälainen se helvetti oli. Mistä tämä juuret ovat? Katolisesta kirkosta. Ja Lucia Santos, eli Fatima, näille 3 lapselle näytettiin, eli tässä oli nyt Lucia Santos näistä 3 yksi, jolle näytettiin helvetti. Ja miten se on mennytkään monille kirkkokunnille ja herätysliikkeille tämä valhe? Miten helvettiä voidaan näyttää, kun ei sitä vielä ole? Koska ilmestyskirjan 12. luvussa sanotaan, tuli lankeaa taivaasta ja kuluttaa heidät. Ei ennen kuin heidät kaikki tuhotaan. Ja tämä kuluttaminen kuitenkin monien uskonsuuntien kielenkäytössä ja tulkinnassa on, että se onkin elämä. Ei siellä mitään kulu, vaan he iankaikkisesti siellä sitten kärventyvät ja heitä ruoskitaan. Yhden vielä otan Robert Ingerson, joka on näitä Yhdysvaltain
voimakkaimpia ateisteja. Ja eräs toinen, joka oli rovasti, niin hänen pikkupoikansa, 5-vuotias poika, joutui kuuntelemaan isänsä saarnoja. Ja isän saarnat olivat yleensä puetut sitä, että kun ihmiset tekevät syntiä ja he kuolevat, niin Jumala kiduttaa heitä vuoden, ei, 100 vuotta, ei, no 1000 vuotta, ei, vaan loputtomasti. Niin pienet lapsetkin kuin aikuiset, loputtomasti he kituvat siellä. Onko Jumala rakkaus? Ja nekin kirkkokunnat, jotka seuraavat tätä roomalaiskatolista valhetta, niin hekin puhuvat Jumalan rakkaudesta. Ja kuitenkin heillä on tämä hirvittävä helvettioppi. Se on paljon pahempi kuin karmanlaki. Karmanlaista joskus pääsee pomppahtamaan pois, mutta helvetistä ei koskaan. Kysyn vain niiltä, jotka näin julistavat, missä on meidän Jumalamme rakkaus. Täällä ihminen saattaa tehdä tietoisesti 30-40 vuotta syntiä. Niin näiden syntiensä tähdenkö hän kituu iankaikkisesti. Täällä mainitaan, joka Fatimalle näytettiin, tämä on sitten viimeinen kommentti, menemme sitten huomenna muuhun aiheeseen. Näimme ikään kuin tulimeren ja tulen keskellä pahoja henkiä ja sieluja, jotka olivat kuin läpinäkyviä ja mustia ja hehkuvia kekäleitä ihmisen muotoisia. Ne leijuivat tulen keskellä liekkien nieleminä. Vaikka liekit näyttivät lähtevän niistä itsestään savupilvien ohella, ne putoilivat joka puolelle niin kuin hehkuva hiilos putoaa suuressa tulipalossa. Mutta vaikka tasapainoa tai raskautta, mutta vailla tasapainoa ja raskautta, joka puolelta kuului tuskaista huutoa ja epätoivoista valitusta, joka kauhistutti meitä ja sai meidät vapisemaan pelosta. Pahat henget ja riivaajat erottuivat kammottavina, iljettävinä eläinhahmoina, jotka olivat tuntemattomia ja pelottavia, mutta läpinäkyviä kuin mustat kekäleet hiilloksessa. Tämä on Fatiman todistus, kun hän kävi helvetissä. Ja netistä löydätte samantyyppisiä. On melkein kuin kopioita. Miksi ihmiset lankeavat Jumalaa syyttämään pahemmaksi kuin tämän ajan Hitlerit, Putinit, sun muut? Heidän pitäisi pitemmälle ajatella, mitä he Jumalasta ajattelevat, että Jumala tehdään tyranniksi. Herra, meitä varjelkoon siitä. Olisi hyvä, että joku katsoisi tämän videon. Ja huomenna, kun tulen enempi puhumaan näistä, niin saavat sitten oikein raamattu tunnin. Hiljennytään rukoukseen. Taivaan Isä, vaikka olemme täällä näitä raskaitakin aiheita joutuneet käsittelemään, Herra, anna viisautta niille, jotka kuulevat nämä sinun pyhästä sanastasi nousevat opetukset. Herra, me kiitämme armostasi, että Herra, sinä olet kutsunut meidät omiksi lapsiksesi. Ja rukoilemme niille, jotka eivät ole sinua vastaanottaneet, että he löytäisivät tien ristin juurelle, jossa kaiken syntitaakan voivat sitten heittää harteiltaan Jeesuksen jalkojen juureen. Hän on voimallinen ottamaan syntivelan ja pyyhkimään myöskin kaiken synnin pois. Ja meistä tulee lumivalkeita ja kuin villanvalkoisia. Näin siellä Jesaja todistaa meille. Herra, ole armollinen ja anna niille saarnaajille ymmärrystä ja viisautta, jotka peloittelevat ihmisiä tuolla tavalla ja saavat ihmiset täysin epäuskoisiksi. Ja Jumalasta tehdään vielä pahempi kuin perkeleestä. Herra, valaise heidän mielensä, heidän ymmärryksensä
ja että he lukisivat Jumalan sanaa niin, että he löytäisivät sieltä armahtavan Jeesuksen Kristuksen ja Jumalan. Tätä rukoilemme sinun pyhässä nimessäsi, rakas Jeesus. Amen.